Eduskunnassa järjestettiin eilen varautumisharjoitus, jossa me kansanedustajat siirryimme toisiin tiloihin. Varautuminen kannattaa, sillä se jo itsessään luo turvallisuuden tunnetta. Tee ainakin nämä 3 asiaa. Huolehdi kotivarasta. Esimerkiksi varastoi riittävästi vettä ja sellaista ruokaa, jota pystyy kypsentämättä syömään. Tarkempia tietoja 72tuntia.fi. Huolehdi henkisestä kotivarasta. Siis siitä, että me jaksamme tämän epävarmuuden ja myös häiriötilanteiden keskellä. Ja siinä se kaikkein tärkein ohje on, että älä jää yksin. Kaveria ei myöskään pidä jättää. Pidetään huolta toisistamme. Älä antaudu pelolle ja turvattomuudelle. Me elämme valtaisan turvattomuusuutisoinnin keskellä. On hyvä muistaa, että Suomi on varautunut ja varautuu. Suomi on turvallinen maa. Hyvin meidän käy.